Minä näytän kuinka näihin festivaalihattuihin niin avataan purkkissa, jotta saadaan tämä kokonainen mikä tämä purkin toppi tähän, että mulla on jääkaapissa on yksi purkki, jonka mä tuon hyvin hiljaa tähän näin. Ja se on siellä jääkaapissa, se on jääkylmä ja se on pohja on pystyssä. Se on ollut pohja pystyssä siellä niin, että mä en sitä yhtään liikuttele. Ja sitten tässä on lasi valmiina, mihin se sitten laitetaan, se suurevesi siellä. Tämä sama, niin tämä pätee näihin olutpurkkeihin myös. Sitten on näitä naisten työkaluja. Tämä on tämmöiset ikivanhat kynsisaksit, tämmöiset vähän pyöveillä päällä. Sitten on toiset kynsisaksit, jotka on niin pilallisia, että ne ei toimi enää missään. Näillä on hyvä leikellä näitä purkkeja. Nyt jos pelkää, että se räiskähtää tämä purkki, niin siihenhän voi laittaa ihan hyvin tällaisen näin päälle, tuohon, että se ei lennä ihan, mutta ei tämä kyllä lennä minnekään. Että mä otan tästä nyt ihan vaan näin niin sanssin ja avaan sen tällä saksin kärjellä ja työnnän siihen reijän. Noin. Sitä vasti sanovat, että puu näin vaan. Ei siinä tule mitään. Se tule edes, kun se on kylmä, niin sieltä ei tule yhtään mitään. Siinä on reikä nyt siinä purkiseessa, sieltä on tullut kaasut ulos. Ja sitten mä teen tänne toiselle puolelle reijän tuohon vielä. Tällä saksin. Noin. Ja nyt sitten pulputetaan se tähän. Ei mitään saa heittää hukkaan. Sitten pulputellaan hiljalleen tähän näin lasi. Tuolla. Skola. Kippis. No niin, nyt tämä on tyhjennetty. Ja sitten tämä yleensä, niin se on aikaisemmin, mä en tykkää niistä pitkistä. Toiset leikkaa tuolta ja tekevät sitten tuollaisen pitkän purkin sinne keskelle hattua. Minä en niistä tykkää. Mä teen vaan tällaisen pienen sinne. Makuasia voi tehdä ihan hyvin tämmöisen pitkänkin. Mutta sitä mä en kyllä tee. Mutta se on niin sen takia sitten mä pistän niin kuin tähän paikkaan tuohon noin suunnilleen, niin taas veikat. Ja leikkaan sen tästä poikki. Se menee ihan näillä pannella saksilla näin. Nyt tässä on pidettävä huoli, että pidettävä kiinni täältä näin, ettei noita metallipaloja, ettei saa niitä solmiinsa. Tällä vielä, niin mä tällä suoralla saksilla vielä leikkaan ton kantin, ton kaapista. Ettei se ole tommosen nakevetun näköinen tosta. Ja sitten on pidettävä näistä huoli, että ne on kaikki otettava pois, ettei ne mene tonne viemärinne tukkoon heti tonne. Näin. Ja nyt tässä on tämä sitten, että se oli vähän pitkä, mutta sitä voi leikata vähän sitä lyhyemmäksi, miten haluat. Ja se voisi tietysti jo heti huudella, niin se ei ole tuollainen tahmo. No, sehän ei ole likainen, se on vaan vähän sokea. Tällä lailla tämä käy, niin nyt on tämä avaamaton, tulee sinne tähän näin kesken. Se on noin nätti. Se on kiva tosi. Aika vitsikäs. No nyt on sitten tässä näitä muita purkkeja, jotka on jo juotu tyhjäksi. Nämä mä sitten avaan. Mä näytän, tuossa on se keskisauma, tuo takasauma tuosta noin. Pistän siitä vaan sitten läpi.
Sitten leikkaan tästä tätä taitetta pitkin tästä, mistä tämä alkaa niin kuin tämä taipuu pienemmäksi suunnassa tuossa. Leikkaan sitä pitkin näin tänne. Noin. Hiljalleen vaan tällä sakseessa menee ihan hyvin ja jos isännällä on joku hyvä työkalu tähän, niin mutta tämä on nämä tämmöisiä vanhojen naisten työkalut, niin ne on vaan tällaisia. Että tuota, se voi olla isännällä joku hyvä konsti, millä näitä voi leikata, kun kysytään. Täällä lailla siitä lähti nyt sitten tämä tuota, täytyy tuosta ottaa ne pois sitten noi metallin palat. Sitten tästä niin jotenkin niin kuin helpompi, kun leikkaa sen tästä tällä suoraan tänne tätä takasaumaa pitkin tähän. Noin. Ja sitten tästä taas jatkaa tätä samaa tätä. Mä en tiedä mitä tää on. Mistä se kääntyy tuonne pienen sisään? Niin sitä pitkin suurin piirtein. Tässä on hyvä tehdä, että täällä nyt laittaa tän tänne sisään näin, niin kuin käärii tuosta tuonne noin. Ja pitää siitä kiinni, niin ei siinä ei ole niitä noita teräviä kantteja. Noin. Ja tässä nyt sitten on tuota näin yhdestä purkista on sitten tämä niin kuin tämä käytettävä osa on tehty tästä näin. En vielä kajaa, jos siinä on jotain, niin ajattelisi, että se vielä uuden veen sokeri pois. Tässä tämmöisellä vanhalla leikkurilla näitä ei kyllä kannata mennä leikkaamaan niillä, missä on ne veitset. Ja laittaa ne leikkurit pilalle. Mulla on tämmöinen ikivanha, tässä on metallia vastaan. Tällä voi kyllä leikata. Ja sitten saksilla tietysti voi leikata. Saksillahan on mun tytöt, ne leikkaa niitä saksilla tuolla vaan ihan suoraan. Ja mulla on tietysti semmosia saksia, mitä mä tähän voisin käyttää. Näin. Nyt tulee tuo suoraan tuo kantti ja siinä ei ole mitään semmoisia teräviä tässä. Sitten on tässä tämä skabelloni, tätä sapluneeksi niin on. Niin, niin täällä tuota, mä voisin sitten ottaa, mutta mulla on semmoinen aina semmoinen oma tapa tästä. Mä aina katselin tuosta noin ja noin, se menee tuosta tänne toi tota, lintua vähän tuon kulmaan ja tuosta vaan pistä poikki. Näin. Ja sitten on tuota 7,5 senttiä näin päin. Ja siinähän se sitten on tämä tuota, näin. 7,5 senttiä. Niin näissä on, tässä on nyt se koko. Ja sitten vielä, että mä liimaan tämän aina tänne tällaiselle, missä se paperi sitten olikaan, mistä löydy. Tälle tämmöiselle filmille. Ja se filmi on siinä aina sen takia, että jos siihen tulee tommosia lommoja, niin ne pomppaa ulos tästä. Sen takia laitan tähän tuota, mä oon tätä liimapuikkolla tähän näin tätä liimaa. Ja painan sen kiinni tähän filmiin.
Näin. Se on siinä. Noin. Ja nyt leikkaan sen sitten sitä pilkosta. Tässä tulee aika kiva tehdä tämän kanssa työtäkin ja vilkata tätä. Ja sitten tietää sen, että jos ne tulee jossain festivaaleilla on ja ne istuu niiden päällä, niin ne pomppaa ylös. Ne ei ole sitten mennyt lyttyyn niin kuin olutpurkki tuohon hattuun. Siis tekee tosiaan. Tätä voi kääntää ja vääntää. Tällaisiksi. Aika kiva tulee. Sitten on taas tässä tuo, että niitä kulmia pitää sitten vähän pyöristää. Tuosta ihan pikkusen leikata vaan saksanomaan pyöriksi, että ne ei ole terävä. Näin. Ja sitten... Ja sitten laitan tän sapluunan tähän päälle. Ja laitan siihen, mulla on semmosia pienen pieniä klemmareita. Puristimia laitan ne tähän näin kiinni noin. Ja näin tästä. Näin. Ja nyt pääsen sitten piirtämään tämmöisellä tussikynällä, niin piirtelen sitten tähän vaan näin nämä reijät. Reijän paikattu. Tuolla. Kaikkiin tähän koko juttu. Ja näitä sitten, niin mulla on tuossa hatussa tätä koko tuolta 7,5 × 9, niin mulla on niitä 7 kappaletta. Ja siitä tulee hattu, joka on 56-57 senttimetriä suuri. Ja sitten tietysti voi, jos tykkään jättää, että vaan kuulut, niin tulee pienempi hattu lapsille esimerkiksi, niin ja sitä. Täällä oli vähän niin kuin itse mitata ja kuinka se kuvaakin siihen sitten sopii. Ja sitten tämä lippa taas, niin jos lapsille tekee esimerkiksi, niin voi ihan hyvin ottaa semmoisen lasten lippahatun ja piirtää sen siitä, niin se tulee aika kivan kokoinen, koska tämä mikä tässä on, niin tämän olen minä piirtänyt. Näytetään tästä näin. Mä oon piirtänyt sen ihan tällaisen lippahatun mukaan. Näin. Se on saman kokoinen tästä. Ja sitten siitä tuli aika kiva mallinen tästä lippahatusta. Tietysti sitä ei saa tuota yhdestä palasta tehtyä, niin se täytyy keskeltä sitten panna virkata yhteen ja laittaa se kahdesta palasta. Sitten taas niin kahdesta palasta tekee, niin nämä purkit ne kiertää ja sitten menee semmoiseksi kippuraksi tästä, niin tähän mä laitan yksi hammastikku tuohon noin väliin. Kaikkia. Ensin mä ajattelin, että pistäisikö siihen jonkun semmoisen rautalangan, mutta ei se oikein se rautalanka siinä tuota... Ei se rautalanka siinä oikein niin kuin onnistunut, niin... tai sitä löytynytkään, niin sitten pistin tästä vaan työsin tuolta läpi niin kuin parsin neuvon. Ja siitä tuli oikeastaan aika kiva, josta näin nyt tästä lipalkista. Ja tästä lipasta. Tässä on muuten nyt kun tästä lipasta puhutaan, niin sitten on tässä tämä hattu, tämä lierihattu. Siinä on tehty noin lierit, ne on tehty sitten vaan ihan niin kuin piirretty ympyrä, mikä on 57. Ja sitten siitä on, sitten se on jaettu näin 4 osaa. Et se on tuota 57 tästä ja tämä ympyrä ja sitten tästä on tehty tämä, mitä tämä on, 6 paljosta alin tästä, tämä 6 senttiä, niin näin päin. Ja sitten pyyty toinen ympyrä ja sitten ne katkaistu 4 osaa.
Tässä on sama juttu, että tämä kiertää, tämä lievi menee tuolla lailla noista, noin tuolla. Ja sitten tässä niin mä kokeilin kanssa tähän kahteen, tähän ja tähän, niin mä oon laittanut ne hammastikut tuohon. Ja sitten tuleekin siitä lievistä aika kiva. Se tulee pysyä näin pystyssä, se ei kierrä näin paljon kuin nämä, jos siitä haluaa. Et se on tuota semmoinen enemmän vähän, jos joku tyttökin ja pitää tätä, niin se on aika kiva. Se ei ole niin kauhean kiekurainen. Makuasia. Niinhän se voi tehdä. Niin. Ja nämä palat, mitä mä nyt tässä leikkelin tätä, tämän palan, niin tähän mä oon aina jokaiseen reikään niin virkannut 2 kiinteätä silmukkaa. Ja tähän kulmaan mä oon tullut, niin siihen mä oon virkannut 5 kiinteitä silmukkaa tähän kulmaan. Niin siitä tulee sitten tämmöiset kauniit kulmat näin, ettei niistä ne ei kiristä. Ja sitten aina se omelut tässä yhteen sen kolmannen ja kolmannen silmukan tässä keskellä, kun mä oon tätä omelut yhteen. Niin se on tuota, ja sitten tämän taas tämän keskustan, tämän hatun tämän keskustan, niin se on tehty niin, että tällainen putki. Tähän on tehty 24 reikää. Ja jokaiseen reikään niin mä oon virkannut 2 kiinteitä silmukkaa. Yhteen sinne väliin jonnekin niin mä oon virkannut 3, niin että mä oon saanut 49 silmukkaa tähän. Siis 7 × 7. Tässä on 7 palaa, niin mä oon jakanut ne niin kuin 7 osaa tässä. Tässä on tehty ne kiinteet silmukat tänne ensin. Sitten tässä on näitä tehty näitä pylväitä, niin 7. Ja sitten on tehty tähän 7. pylväiseen on tehty 1 pylväs, 1 ketjusilmukka ja 1 pylväs. Ja sitten taas tehty 7. Seuraavaan 7. Ne tulee näin. Ja se tulee niin kuin tähän teet 1, 2, 3 kierrosta plus puoli. Se tahtoo sanoa, että noita puolikkaita, missä ne vedetään lankapuikolle ja niin kuin pylväissä tehdään lankapuikolle ja sitten vedetään kaikki yhtä kertaa, yhdellä kertaa läpi, että niistä tulee vähän lyhyempiä näistä pylväistä. Se riippuu langasta. Ja sitten omelut tässä, niin tämä tän kantin niitä ylimmän ja uloimman ja uloimman silmukan noi reunat yhteen. Niin että tämä on tullut tämä ulosottopaikka tähän keskelle tätä palaa. Ja tämä tässä joka kerta tämä, missä on otettu ulos, ylös, tämä on levennetty, niin se tulee tähän keskelle. Niin siitä tuli aika semmoinen kiva, semmoinen niin kuin minusta kiva, tämmöinen pipaikka kun näköinen ja sitten aika tommoinen tiukkakin tästä päällisestä, ettei ole tullut niitä semmoisia lötköjä. Niin että näin tämä sitten on tehty ja se on aika kaunis täältä sisältäkin tämä hattu. Nyt on tietysti tässä on tehty semmoista, mitä se tytöt kutsuu, semmoista joulutonttulankaa, mitä tuolta saa isoissa kevissä, 200 grammaa semmoisessa isossa kevässä, niin tää on akryylinen. Tähän se on vähän ohuempaa kuin toi lanka, niin tähän on tehty 1, 2, 3 ja 4 kierrosta oikein ketjusilmukoita tähän, että tää on mutta samalla lailla muuta. Ei tässä muuta sitten, tästä on muuta kuin tämä työn iloa. Nämä löytyy sieltä nämä. Ja niitä voi sitten itse suurennella ja pienennellä. Aivan niin kuin haluttaa. Ja sitten mutta tämä on nyt semmoinen 5758 tai jotain kysymystä niin kirjoittakaa sivuun.
Tässä oli vielä tämä. Siihen laitetaan vaan tämä furkki päälle. Ja sitten tuosta tussikynällä mirkataan ne veikien paikat. Niin tarvii aina hakea sitä laskisokia. Tätä käytetään niin. No niin, muuta kuin työn iloa tekemään hattuja. Hei vaan. Työn iloa tekemään hattuja. Työn iloa tekemään hattuja. Okay.